Kerro ainakin, missä ollaan? Ollaan siis Jyväskylässä paikassa nimeltä Lutakko ja ollaan ralliautoilun sydämessä, kun puhutaan suomalaisesta ralliautoilusta ja ennen kaikkea nyt tehdään ralliradioa täällä, eli Ylen tiimi. Taustalla valmistaudutaan tänään varsinaisesti illalla alkavaan ralliin ja tämä on tila, mistä tehdään ralliradiolähetykset valtakuntaan, mutta ennen kaikkea tänne Jyväskylän alueelle, sille kaikille kansalle, joka on rallia tullut seuraamaan ja tuolla puistossa ja pöpelikössä siikailee, kun ralliautot ajaa miljardia, niin täältä tehdään lähetystä koko viikonlopun ajan ja suoraan tietysti kaikki. Radio, kännykkää, nettiä, mihin tämä tulee? Siis periaatteessa ralliradiohan on ralliradio, niin kuin nimi sanoo, niin radio. Mutta tietysti tänä päivänä on tullut sosiaalinen media vahvasti mukaan, eli ennen kaikkea tuossa pojat Ossia niin päivittää sitten Facebookia paljon ja Twitteriä ja kaikkea muuta, eli hyvin laajasti nykyään niin media tehdään, niin, mutta radio on se pääleipätyö tässä mieltä. Tässä nyt tietysti nähdään osaajaporukassa. Kuinka paljon teillä on yhteensä täällä väkeä? Varmaan, mä en ole paras ihminen vastaamaan, ehkä 44 ihmistä on siis totaalimäärä, kun otetaan äänimiehet, insinöörit, hierojat, muut tällaiset mukaan. Eli toimittajakunta on semmoinen vajaa kymmenkunta varmaan. On varmaan ylikin itse asiassa, koska nyt on 4 ääniautoa reitillä plus sitten, no kymmenkunta toimittajaa on. Ja sitten kaikki muu tekninen henkilöstö, yli 40. Ja milloin tämä ralliradio kuuluu sitten? Milloinka? Niin. Onko jo päällä? Meillä oli itse asiassa, tuosta Shakedownista tehtiin sellainen lämmittelyosio, pari tunnin lähetys tehtiin, mutta varsinaisesti alkaa kello 16.15 perjantaina ja siitä sitten tietysti niin kauan kuin reitillä ja rallissa tapahtuu, niin seurataan iltaan saakka ja sisällytetään valtakunnan osuudet, mihin tulee urheiluradiojen raportit täältä. Ja kello 16.15 perjantaina niin virallisesti starttaa ralliradio ja sitten aina ilta myöhään, milloin homma sitten loppuu.